No niin, Jesse sai kalan. Siinä kuha, hieno. Vähän haikas mennään. Vanhan kaupungin koski, no niin kuha, kun mä tapas se. No niin, otat tää. Näin, mäkin haluan. Kolo. Saatan. Ei oo fisu. Ei oo fisu. Kelaa. Se on alamittainen. No ei ku vittu, lohi. Joo, se on kuha. Ihan liian pieni. Ei ku vittu. On. Onks tää mittakala? Ei oo. Kato sammakko. Mitä vittu, kato ku pieni. Hane. Kuva. Mä irrotan. Sä et varmaan osaa irrotan. Niin. Tele on alihuone. Tosi siisti näkyy sitä. Toi näkis kasteli. Aliterska. Kai. No voi vitun näkö. Joo, se on alhää. Alapää. Perkele. Hus. Älä. Voi vittu. Mä en mene mua serkkuja. Hissi. Kato. Siellä on kassit. Katso, Mai lehmä. Päästetään se takas puutarhaan. No mii? Mene syömään jotain pieniä kaloja. Liiku, vammanen. No ei, miksi me haluta jotain kaloja? Kalahaukkuja. Missä se on? Mitä helvettiä vimpauttaa tämmösen? Kraavataan tää. Tämä on vimpa. Katso, sillä on tuommoinen nenä. Sillä on herneet tuolta niinku sisällä varmaan. Jättä tyhmät. Tää on vitu hyvä kraavina. Mikä toi on? Se on sormi. Mä ajattelin, että on kone. Otetaanko mitä? Mitä? Otetaanko me tää? Tää on vitu hyvää kraava. Otetaanko me tää? Vimpa. Vimpa. No niin. Me saadaan varmaan lisää. Sinne niin. Mä en sit kuvannut tää sun nimen. Mitä? Toista vähän epäännöstä sun. Niin, jatkuu. Katsotaanko mun nappaan tietysti. No niin, puhu nyt kunnolla. No niin, jatketaan kohta, jos tulee kalaa. Ei, oikein hyvä kutu. Vedään näytä. Osta. On tuo varmaan mittakala. Vai onko? Tule tänne. Eikä sulla niinku pohja, sit ottaa kiinni kala. Häh? Eiks tää oo mittakala? Kyllä on. Ota se ulos. Vedä se tänne päin. Toi on mittakala. Miten on? Läskipeto. Oi vittu! Mitä? Läskipeto. Mä sanoin, että lottaa. Tuu tänne. Ottaa koko ajan tosta kuomioista. Sulla on eka kiinni, sit se on, voi vittu, sinne jää uusi. Sit se irtoo, sit on hetikin kala. Nyt ota forkki esiin. Pidä tätä. Mä käyn hakee forkin. Mennä. Ninja. Tapas se. Tapetaan norsun lisäkivessä.
pysyn siskoon. Anna mä tapan sen. Mä haluun tapan. Et sä osaa? Osaan, anna pitku tänne. Pidä tätä. Kuvaat muunkin mua. Ota, kuvaat nyt vähän muunkin. Jissi. Mihin mä lyön? Tähän. Tähän. Joo, siihen, siihen, siihen. Noni. Miten mä nostan sen? No loisko vittu käsillä? Noi ku varpailla. Mitä on? Vittu. Noni tapa se nyt se kituu. Ai saatana. Noni pidä nyt tätä. Hyi vittu. Kiitos. Pidä. Ihana puhasta. No niin sit päästä. Ei vitus päästä. No ei. Tuleeko mä päästä tää kuollut kala? Vitu idiootti. Idiootti. No niin lopet. Passa lopet. Ui vittu. No niin, vaihdetaan vähän paikkaa. Haloo. Kyllä, kaksi kuhaa on meidän saalis. Mun. Minun saalis. Jonne. On. Miten voi olla mahdollista, että Jesse saa kalaa, mutta mä en? Kato, tässä nää taidot näkyy edes. Taidot? Tyyppi on kalastanut yli 3 kertaa. Mä oon silti, mä oon luonut lahjat. Oos. Oo, tonne olisi niin ihana vetää. Tai mitä? Hei, siis kalastaa. Hei, muutama kaa. Ostetaan lupa joksikin viikonlopuksi. Saaks siinä olla niinku tossa? No me saadaan koko koski, paitsi tossa on tommonen rauhoitusalue. Missä? Toi vitu. Saaks näin kivillä olla? Vittu, mitä mä teen? No ehkäpä. Sä oot ollu munkaan joskus. Ei, ota tää. Ota tää. Ota tää. Kuvaa mua. Mennä, oota mun pitää asetella. Ota. Tää on vähän hankalaa. Ota nyt tämä, tää on vitu hankalaa. Koska se on fisio, toi on vitu vähän. Joku kalasti lokin. Tää on lokin kalastusta. On käy sääliks tätä? No ei kai. Vittu se käsi siitä. Vessä pois. Katsotaanko se tönnä sitten. Sitten sulla on tän kosken vesiputous. Mieltä kun sä joutuis kävellä tässä? Kato, ooo, tossa olisi niin hyvä. Ei oo kalaa. Ai ei oo kalaa? Tohon laittaa uusi. Ei, meidän pitäis silleen mennä tonne alle. Katsotaan kun me vittu 5 metrin korkuudelta laitaa nostaa jotain kalaa. Miksei? Kela on. Mä näin kerran, kun lokki liukui tuon alas ja sit se kuoli. Mitä? Tuleeks toi yks vittu tuolla? No niin, liiku. Mä oon nähnyt toi lokki tippuu. Kato. Ei se tipu. No jos ei se osaa lentää. Kela, kun se olisi just se, joka ei osaa. Joka äsken. Se hukkuu. Näin, mut se on tuolla. Vähän tossa olisi pelottavaa olla, mieti. Kelaa, että joku idiootti meni suksilta, kun tossa oli. No niin, mennään sittenkin takas. Koska tuolla jäi ihan vitu monta kertaa pohjaa. Joten sieltä ei tullut kalaa. Niin mennään tohon. Oltiin äsken tossa. Nyt mennään tohon toiselle puolelle. No niin, kuvataan sit, jos tulee kalaa. Kuvan IS. Onko ollaan nyt tämmöisessä paikassa? Tuolla me oltiin, missä me saatiin ne kalat. Ja tuolla on koski ja tuolla on joku paikka. No kuvataan, jos tulee kalaa. Kuva, niin. Kun lähdetään. Tähän meidän kalastusreissumme sitten loppui. Lähdetään. Brrrr. Niin, eli ei saatu enää kalaa. Kuva mun kaloja. Siellä on meidän kalat, jotka otettiin. Todella hieno tuolla.